Purkutyöt. Tervetuloa koulutukseen, jossa käsittelemme tavanomaisia purkutöitä. Purkutyöt ovat keskeinen osa rakennushankkeita, ja niiden oikea-oppinen toteutus vaatii tarkkaa suunnittelua, turvallisia työtapoja ja tehokasta jätteiden käsittelyä. Tänään käsittelemme purkutyön eri osa-alueita, kuten työn kokonaisuutta, työmenekkejä, turvallisuusnäkökohtia ja käytettäviä purkumenetelmiä. Toivottavasti saat tästä koulutuksesta käytännönläheistä tietoa ja hyödyllisiä oivalluksia. Työkokonaisuus. Purkutyöt muodostavat oman työkokonaisuutensa, joka edellyttää huolellista suunnittelua ja toteutusta. Ennen purkamista arvioidaan purettavan rakenteen materiaalit, työympäristö sekä mahdolliset haitta-aineet, kuten asbesti. Purkutöiden eteneminen suunnitellaan vaiheittain, jotta työ voidaan suorittaa turvallisesti ja tehokkaasti. Lisäksi työmaan järjestelyt, kuten kulkureitit ja suojaukset, tulee suunnitella huolellisesti. Purkutyön lopputuloksena on siisti ja turvallinen työmaa, joka on valmis seuraaville rakennusvaiheille. Työmenekit. Työmenekki tarkoittaa resurssien, ajan ja työvoiman tarvetta purkutyössä. Se riippuu monista tekijöistä, kuten purettavan rakenteen koosta, materiaaleista ja purkumenetelmästä. Manuaalinen purku vaatii enemmän työvoimaa ja aikaa, kun taas koneellinen purku nopeuttaa prosessia merkittävästi. Myös jätteiden lajittelu ja kuljetus vaikuttavat työmenekkiin. Tarkka työmenekkien arviointi on tärkeää, sillä se vaikuttaa aikatauluun, kustannuksiin ja työn sujuvuuteen. Työturvallisuus. Turvallisuus on purkutöissä ensisijainen asia, sillä työssä esiintyy monia riskejä. Sortumisvaaran lisäksi purettavat materiaalit voivat sisältää haitallisia aineita, kuten asbestia tai liijyä, joiden käsittely vaatii erityistoimenpiteitä. Purkutyöntekijöillä on oltava asianmukaiset suojaimet, kuten kypärät, hengityssuojaimet ja suojalasit. Koneiden ja työvälineiden turvallinen käyttö sekä työmaan huolellinen merkitseminen estävät tapaturmia. Työturvallisuus perustuu ennakoivaan suunnitteluun ja jatkuvaan riskien hallintaan työmaalla. Purkutyömenetelmät. Purkutyö voidaan toteuttaa eri menetelmillä riippuen kohteesta. Käsin tehtävä purku sopii tarkkuutta vaativiin tilanteisiin ja silloin, kun materiaaleja halutaan säilyttää uudelleenkäyttöön. Koneellinen purku mahdollistaa nopean ja tehokkaan purkamisen suurissa kohteissa. Räjäytyspurku on harvinainen menetelmä, jota käytetään erityistapauksissa, kuten korkeiden rakennusten purkamisessa. Selektiivinen purku puolestaan tarkoittaa osittaista purkamista, jossa vain tietyt rakenteet poistetaan. Oikean purkumenetelmän valinta vaikuttaa työn tehokkuuteen ja turvallisuuteen. Jätteiden käsittely ja kierrätys. Purkutyössä syntyy suuria määriä rakennusjätettä, ja sen asianmukainen käsittely on tärkeää ympäristön ja taloudellisuuden kannalta. Lajittelu ja työmaalla helpottaa kierrätystä ja vähentää kaatopaikkajätettä. Betonista, tiilestä ja kivestä voidaan tehdä mursketta maanrakennukseen. Metallit kierrätetään ja puu voidaan käyttää uudelleen tai polttaa energiaksi. Haitalliset aineet, kuten asbesti ja PCB-yhdisteet, tulee käsitellä erityistoimenpitein. Purkutyömaalla tulee olla jätehuoltosuunnitelma, joka varmistaa, että kaikki materiaalit käsitellään oikein. Luvat ja dokumentointi. Purkutyöt voivat vaatia erilaisia lupia riippuen hankkeen laajuudesta. Rakennus- tai purkulupa tarvitaan erityisesti silloin, kun purkaminen vaikuttaa rakenteiden turvallisuuteen tai rakennus on suojeltu. Ennen purkua tulee tehdä asbestikartoitus ja työmaalla on ylläpidettävä työturvallisuusasiakirjoja. Jätteiden käsittelyä ja materiaalien kierrätystä varten laaditaan raportit, jotka varmistavat, että työ on tehty määräysten mukaisesti. Asianmukainen dokumentointi helpottaa myös työmaan hallintaa ja varmistaa, että purkutyö sujuu suunnitelmien mukaisesti. Tämän koulutuksen aikana olemme perehtyneet tavanomaisiin purkutöihin ja niiden eri osa-alueisiin. Olemme käsitelleet purkutyön kokonaisuutta, työmenekkejä, turvallisuutta, menetelmiä sekä jätteiden käsittelyä ja lupakäytäntöjä. On tärkeää muistaa, että purkutyö vaatii huolellista suunnittelua, oikeita menetelmiä ja ehdotonta työturvallisuuden noudattamista. Oikein toteutettu purkutyö on sujuvaa, turvallista ja ympäristöystävällistä. Kiitos osallistumisesta ja turvallisia työpäiviä kaikille.